Moikka! Ja tervetuloa Kaunostupen kanavalle. Mä oon Jenni, Jenni Janas kanavalta, ja tänään on mun vuoro tehdä Kaunostupen kanavalle video. Mä näytän tällä videolla tällaisen pikkujoulumeikin, mihin mä oon yhdistänyt tummat huulet ja tumman silmämeikin. Mä ite tykkään ihan hirveästi tällaisista tummista meikeistä, niin sen takia mä ajattelin myös tälle videolle tehdä tällaisen. Jos sä haluat nähdä, että miten tää meikki syntyi, niin jatka katsomista. Eli meikin mä aloitan pohjustamaan mun kasvot ja mä käytän Smashboxin Photo Finish Primeria. Sen jälkeen mä siirryn meikkivoiteeseen ja mä käytän kahta erilaista Lumenen meikkivoidetta. Toinen on toi Lumenen CC-voidesävyssä Light ja toinen on Longwear Blur Foundation sävyssä 0 Light Ivory. Kulmat mä teen Anastasian Deep Brow Pomadeilla sävyssä Taupe. Luomet mä pohjustan Mackin Paintpotilla sävyssä Soft Ochre ja sen mä levitän ensin tuolla siveltimellä ja mä häivytän sen lopuksi sormella. Sitten mä otan ton Urban Decay Naked Basic kakkospaletin ja siitä mä otan tota ihonväristä luomiväriä ja mä laitan sitä tohon luomivakoon. Sen jälkeen samasta paletista mä otan noit kolmea sävyä ja mä rupean tummentaa tota luomivakoa ja teen siihen tollasen häivytyksen. Sen jälkeen mä otan ton The Balmin Nude paletin ja siitä mä otan tuommoista luumusta violettia sävyä ja mä laitan sitä myös tonne luomivakoon ja silmän ulkonurkkaan. Sitten mä otan häivytyssiveltimen ja rupean vaan häivyttää tuota rajaa. Sen jälkeen mä otan Naked kakkospaletin ja mä otan siitä tuota kultaista sävyä ja siveltimen mä oon kastanut Fix Plussaan, niin sitten siitä tulee tollainen intensiivisempi sävy. Samasta paletista mä otan myös kuparista sävyä ja mä laitan sen tuohon luomen keskiosaan. Sen jälkeen mä otan taas sitä The Balmin paletista luumuväristä sävyä ja mä pikkasen tummennan tuota ulkonurkkaa. Sen jälkeen mä otan tosta Naked kakkospaletista noit kahta sävyä ja mä teen tonne luomivakoon tollasen jonkun jutun ja mä en oikeastaan tiedä, miksi mä tein tän, mut se tuntui mun mielestä siinä vaiheessa hyvältä, niin näillä mennään. Sen jälkeen mä otan ton Urban Decay Heavy Metal tollasen glitterjutun. Tää sopis ihan hirveän hyvin, että jos laittais tohon pelkästään luomen keskiosaan. Mut mulla on aika lähekkäin silmät, niin mä laitan myös sisänurkkaan että sitä on aika paljon. Sen jälkeen mä tein rajaukset ja mä käytän Lumenen tällaista kynää. Mä laitoin myös ripsiväriä ja kiinnitin irtoripset ja tässä meikissä mä käytin Ardellin Demi Wispies ripsiä. Nyt kun silmät on valmiit, niin mä siirryin takas tohon pohjaan ja mä laitan peitevoiteena Maybellinin Fit Meitä sävyssä 15 ja Urban Decay Naked Skin Concealeri sävyssä Fair Neutral. Mä laitan noita silleen sekoitelleet ensin Fit Meitä ja sen jälkeen Urban Decaytä ja mä häivyttelen sen sitten Beauty Blenderillä. Ja mä joudun aika paljon laittaa peitevoidetta, koska mulla on noita arpia. Thank you.
Sitten mä teen kevyet bakingit ja mä käytän tota Chanelin irtopuuteria. Mä sain tollasen Essensen contour-kynän ja toi yllätti mut, että miten hyvä se on. Mä teen tollaset contourit. Mä teen tässä myös nenäkontourit, vaikka mä en normaalisti koskaan tee niitä, mutta nyt mä ajattelin, että se tuntuu hyvältä idealta. Sitten mä käytän myös tuota highlight-sävyä, mikä vähän niin kuin on pohjana tolle mun highlighterille. Ja tän mä myös häivytän Beauty Blenderillä. Loput kasvoista mä sitten kiinnitän puuterilla ja mä käytän tollaista Lumenen puuteria. Aurinkopuuterina mä käytän NYXin tällaista matta aurinkopuuteria ja sitä mä laitan oikeastaan noihin kohtiin, mihin mä laitoin noi kontourit. Sitten mä ihan kevyesti pyyhkäsen puhtaalla siveltimellä noi bakingit tosta alaluomilta. Highlighterina mä käytän Mary Luminizeri, mitä mä käytän aina. Poskipunana mä käytän The Balmin Hot Mamaa. Alaluomille mä laitan vielä noita tummia sävyjä tosta Naked 2 Basic paletista. Sitten kiinnitetään tää koko komeus Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spraylla. Huulille mä käytän tällaista komboa, eli mä ensin pohjustan mun huulet tuolla Prep and Primella, ja tota riittää vaan yksi kerros, ettei tarvi laittaa enempää. Sitten mä rajaan mun huulet, ja mä käytän Mäkin Vino huulten rajauskynää. Huulipunana mä käytän Mäkin Rebel-sävyä. Ja tää on semmonen setti, että täällä ihan varmasti pysyy huulet tosi pitkään hyvänä. Yes, täältä näyttää valmis meikki. Toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta ja toivottavasti tästä oli sulle hyötyä. Muista tilata Kauneustupen kanava ja mene katsoa myös mun oma kanava, että mitä kaikkea siellä on. Mä laitan Kauneustupen somet ja mun omat somet tohon alas boksiin, niin voit käydä ne kaikki katsomassa. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin muista laittaa tälle peukut pystyyn, niin tiedetään sitten jatkossa, että minkälaisia videoita just sä haluat nähdä. Ei muuta tällä kertaa. Nähdään sitten seuraavalla videolla. Moikka!